Jukurit Lukko tänään riemastuttavasti kotijoukkueelle 4-3 jatkoajan jälkeen. Ja rantakoneen jälkilöilyllä puintia jatkaa Nestori lähde. Puhuttiin aamulla, että iso peli. Puhutaanko nyt, että iso voitto? No ehdottomasti kyllä. Että oli monivivahteinen matsi tänään. Hyvä, hyvä, peli mun mielestä varmaan yleisöllekin. Ja muutama kerta oltiin tosi ahtaalla, mutta sieltä vaan kammettiin tasoihin. Ja sitten Manu Koiviston loistava yksilösuoritus jatkoajalla takaisin meille kaksi pistettä löytyykö salaisuutta sen takaa, että kolme kertaa siis todellakin tänään tappioasemasta tasoihin? No en mä tiedä, sitkeys, sitkeys tietysti, että ei me huonosti pelattu missään kohtaa. Eikä vaan vähän jäi hyökkääminen ehkä ihan niin kuin sinne viimeinen puristus siitä, mutta sitten saatiin pari komeita maalia ja näin se menee. Jopa aurinkokuningas Juhani Tami Tamminen äimisteli Ikiomarenan tiistai-tunnelmaa. Miltä se tuntui tuolla Kaukalossa? No joo, just tuossa jätkien kanssa punttisella vähän puhuttiin, että tiistai ja kolme ja puoli tuhatta ihmistä ja tosi hyvä fiilis, että oli hieno pelata. Tästä jatketaan ensin käydään perjantaina Kuopiossa ja lauantaina täällä ikiomassa areenassa. Tule mukaan jatkamaan tarinaa. Kiitos.